Se oli todella niin kuin herääminen. Tuntui, että sitä olisi ollut niin kuin unessa niin kuin yli 10 vuotta. Jotenkin havahtuisi tajumaan, että tämä ei voi olla totta tämä touhu, että tämä ei ole semmoista, niin kuin mitä Jumala tekee. Radiot tavoittavat 1 000 000 yleisön viikoittain. Kustannusosakeyhtiö Koivuniemen viestinnän ammattilaisten tuottamat radio-ohjelmat ovat puhutelleet tätä... Valtionhallinnon kilpailutuksissa on viime vuosina menestynyt hyvin pieni viestintä-, IT- ja konsultointifirma. Yhtiö tekee kovaa voittoa ja se tuottaa palveluita useille julkishallinnon laitoksille ja yksiköille. Yhteistyö kanssamme merkitsee sinulle puhdasta tuottoa, nopeampaa kehitystä ja hyvää mieltä. Luotettavaksi kehutun yrityksen takaa löytyy insinöörien ja muiden korkeasti koulutettujen kristittyjen suljettu uskonnollinen yhteisö. Lahkoon mukaan menneiden ja sittemmin eronneiden tarinat ovat kuin suoraan uskonnon uhreista kertovista oppikirjoista. Tuli uskoon rippikoululeirille 14-vuotiaana ja tahtoi ehkä niin totisempaa touhua kuin siellä niin kuin evoluutioseurakunnan nuorten illoissa. Ja jotenkin taas siellä helluntai-puolella ei niin kuin ehkä ollut sellaista niin paljon nuorille tarjottavaa myöskään. Että oli ihan vanhempia ihmisiä ja oli niin kuin haku päällä. Ja aika pian mun uskoon tulon jälkeen se oli sellainen pariskunta kertoi mulle, että olisi tämmöinen Koivuniemen herra ja kehuttiin, että on todella raamatullista ja tiukkaa opetusta ja siltä se niin kuin vaikuttikin alkuun, että hei tässä on niin kuin ryhtiä tässä touhussa ja siellä oli paljon nuoria ihmisiä mukana. Ihmiset otti siellä niin hyvin vastaan. Kun mä en ole mikään sosiaalisesti kauhean ulospäin suuntautuva ihminen, niin siellä kaikki tuli heti halailemaan ja juttelemaan, niin se oli varmaan semmoinen juttu, joka heti niin kuin vetosi mun tosi paljon. Semmoinen termi kuin rakkauspommitus. Jotenkin jälkeenpäin ymmärsin, että siitä oli hyvin paljon kyse tavallaan, että oltiin kiinnostuneita ihmisistä ja sitten kysymyksiä ja niin kuin otettiin mukaan siihen toimintaan niin kuin saman tien. Haastateltavat esiintyvät tunnistamattomina ja nimimerkkien suojassa, sillä he eivät halua leimautua nykyisillä työpaikoillaan. Tässä ohjelmassa esitetyt tiedot perustuvat useiden henkilöiden kertomuksiin sekä kirjalliseen ja nauhoitettuun materiaaliin. Espoon Otaniemi, Matinkylä, Olari. Täällä seurakunta syntyi reilu parikymmentä vuotta sitten. Opillisesti maallikkoliikkeelle oli tyypillistä muun muassa Raamatun kirjaimellinen tulkinta, alussa myös kielillä puhuminen. Otaniemen teknisen korkeakoulun kampusalueella mukaan liikkeen vastaperustettuun Torni-nimiseen ryhmään pääsi myös Jaakko. Täällä meillä oli itse asiassa ensimmäinen Tornin kokous tuossa mökissä ja näillä kallioilla me myös alettiin seurustelemaan vaimoni kanssa. Niin te olitte aika pitkälti teekkareita, eikö niin, joka tässä joukossa oli mukana? Joo, suurin osa oli teekkareita. No sekin, että vaimo löytyi näistä samoista ympyröistä, niin sekin on kai aika tyypillistä. Joo, en mä tiedä, että yksikään olisi löytänyt mistään ulkopuolelta puolisoa. Että kyllä ne on niin kuin sitten ihan samoista piiristä löytynyt. Lahko on pieni, mutta taitavasti organisoitu. Sen ainoa kaikille avoin osa oli nimeltään maitobaari. Sen kautta Jaakko ja Antti tulivat toimintaan mukaan. Sitten mä olin siellä vuoden mukana, enkä tiedä mistään näistä sisäpiirikuvioista yhtään mitään. Sisäpiiri tarkoittaa 3 erillistä solua, joita jäsenet nimittävät työyhteyksiksi. Näistä vanhin ja hengellisesti edistyneimpänä pidetty on nimeltään maanantai-piiri. Sitä johtaa Lahkon perustaja Tapani Koivuniemi. Siihen kuului aina viime vuoteen asti myös haastateltavamme Pekka Perheinen. Tämä alkuperäinen osa Lahkosta sulkeutui ulkopuolisilta täysin noin 15 vuotta sitten. Siinä tapahtui ihan selkeä sulkeutuminen sitten. Että yksi kerta tämä Tapani sanoi, että nyt tämä maanantai-piiri loppuu, mutta sitten niin kuin tietylle osajoukolle niin annettiin se viesti, että seuraava kokoontuminen onkin täällä ja älkää kertoko kenellekään.
että siinä niin kuin heitettiin ne ei-kiinnostavat ihmiset ulos. Minkä tyyppisiä ihmisiä sai jäädä? No semmoisia, joilla oli niin kuin hyvä koulutustausta ja semmoisia tavallaan ehkä jossain mielessä niin myöskin semmoisia pehmeitä. Hierarkian toiseksi ylimmällä tasolla on työyhteys nimeltään puutarha. Ryhmällä on oma vetäjänsä ja omat kokouksensa joka toinen torstai. Antti vaimoineen ehti olla jäsenenä yli 10 vuotta. Perheen kaikki lapset syntyivät Lahkon sisälle. Nuorin ryhmistä on Torni. Siellä toimi Jaakko perheineen useamman vuoden. Ainoa kaikille avoin ryhmä, nuorten maitobaari, lakkautettiin 2000-luvun puolivälissä. Jäljelle jäi 3 toisistaan erillään toimivaa ryhmää eli työyhteyttä, joiden toiminta on täysin salaista. Lahkosta lähteneiden arvioiden mukaan sisällä on edelleen vajaa 70 aikuista ja alle 100 lasta. Tämä hierarkia on mun mielestä just erittäin hieno, jos ajattelee niin kuin sen kannalta, että miten ihmisiin pystyy vaikuttamaan. Niin että kun itse myös ajattelee, että eihän kukaan jäisi tähän kuvioon, jos suoraan laittaessa vaikka maanantai-piiriin. Että sen takia tämä oli just hienoa, että 2 ihmistä laitetaan tämmöisiin, niin kun, että luodaan aina uusia työntekijäryhmiä, johon tulee tämmöiset niin kun untuvikot. Että näin sitten pikkuhiljaa voidaan alkaa ihmisiä niin kun manipuloimaan tai aivopesemään. Työyhteyksistä muodostui perheen kaltaisia yhteisöjä. Kukin ryhmä piti omia kokouksiaan alkuun eri puolilla Espoota erilaisissa vuokratiloissa ja lähiöiden asukaspuistoissa. Lasten määrän lisäännyttyä kokouksia alettiin pitää yksityisasunnoissa Espoossa ja Kirkkonummella, sillä epävirallinen osa venyi usein iltamyöhään. Kokousten alussa oli aina virallinen seurakunnan kokous. Niiden aikana naisilla ei ollut puheoikeutta. Anna Jeesus sydän, joka viihtyy polvillaan. Anna Jeesus sydän, läheisyyttäs rakastaa. Kaikille Lahkon jäsenille yhteisiä tapaamisia oli hyvin harvoin. Lahkon jäsenet asuivat kuitenkin lähekkäin ja alemmissa työntekijäyhteyksissä toimivat omaksuivat pienestäkin vihjeestä Lahkon pisimmälle ehtineen osan tapoja. Muun muassa naisten pitkille hiuksille ja ihokarvojen ajamattomuudelle löydettiin hengelliset perusteet. Lahkolla oli myös ehdottomia sääntöjä. MOT:n haltuun saama sisäpiirin tietosuojaohje määritteli muun muassa Lahkon kokoontumispaikat ja työpanokset ei-julkisiksi tiedoiksi, neuvoi miten sähköpostit salataan ja opasti nimeämään mapit peiteotsikoilla ja piilottamaan Lahkon papereita epäloogisiin paikkoihin. Diplomi-insinöörin perustaman Lahkon erityispiirre oli myös se, että synnit ja parannuksen tekokeinot koottiin Excel-taulukoihin, niidenkin kryptaamisesta oli ohjeistus. Että A-sarakkeeseen laitettiin synti ja B-sarakkeeseen, että miten se synti näkyy sun elämässä, ja C-sarakkeeseen sitten, että miltä sä sitten näytät, kun sulla sitä syntiä ei enää ole. MOT:n haltuunsa saamassa Lahkon opetusmateriaalissa korostuu voimakkaasti auktoriteetin asema. Esimerkiksi Herra-talossaan otsikoiduissa teksteissä Lahkon johtaja korosti, kuinka miehen vallan on perheessä oltava ehdotonta, eikä ukosta saa tulla tyynnyttelijä, myötäilijä, periksiantaja. Yhteisöön kuuluvat äidit eivät käy kodin ulkopuolella työssä. Heidän vastuullaan on lastenhoito, myöhemmin myös kotikoulun pitäminen lapsille, sillä koulun tuomia ulkopuolisia vaikutteita ei hyväksytä. SARSin ja lintuinfluenssan aikaan kehotettiin hankkimaan viljamyllyjä, ruokavarastoja ja laatikollinen suojavarusteita epidemian varalle. Toisaalta Lahkon johtaja piti tauteja Jumalan keinona viheltää maailmallinen ja jumalaton peli poikki. Samassa opetuksessa Thaimaan tsunamia kuvattiin keinoksi, jolla Jumala siisti pahimmat paikat. Maanantai-piirissä syntyi myös omintakeinen tulkinta Paavalin kirjasta. Jäsenten väliset pitkät suudelmat alkoivat olla osa kilvoittelussaan pisimmälle ehtineiden tapaamisia. Kyllä se on totta. Paavali puhuu tämmöistä, tervehtikää toisianne pyhällä suunnannolla. Nyt semmoinen juttu, että kun haluaa oikein vapauteen ja nauttia siitä yhteydestä, niin tämmöinen on. Se ei ollut sinänsä, se ei ollut pakko, enkä mäkään en sitä, musta tuntui heti oudolta ja
epämiellyttävältä, että mä en lähtenyt siihen mukaan. Kyllä se tietenkin tuntui vaikealta sitten, kun vaimo esimerkiksi toiset miehet tuli kiihkeästi suutelemaan. Lahko alkoi kontrolloida myös jäsentensä painoa. Osana parannuksen tekoa täysin normaalipainoisten ihmisten piti laihduttaa itsensä tiettyyn painoindeksiin. Miehillä indeksilukemaksi määrättiin 19 ja naisilla 17. Tämä tarkoittaa, että esimerkiksi 170-senttisen naisen piti painaa alle 50 kiloa. Vaatimuksesta painon pudotukseen tuli ehdoton kuuliaisuuden mittari, jonka toteutumista valvottiin julkisilla punnituksilla. Seuraava nauhoite on osa heinäkuussa 2007 maanantai-piirille pidetystä opetuksesta. Tällainen oppimateriaali oli tapana nauhoittaa. Minä viime kerralla määrittelin tuon funktiolla tehdyn painoseurannan, että jos on 5 kiloa läskiä niin indeksipainon yli, niin tänne kirjoitetaan listaan läskiä. Jos on 10 kiloa läskiä, niin sitten kirjoitetaan tänne tosiläski. Täällä on funktiolla määritelty. Ja täällä on Herrasväessä 18 tosiläskiä. Tai korjaan, oli 4 viikkoa sitten näillä toivossa, että tämä lista on lyhentynyt. Mutta se on kauhea tilanne. No me alettiin pudottaa painoa kaikilla mahdollisilla tavoilla, niin kuin muutettiin ruokavalioa ja alettiin lenkkeilemään ja kaikkea. Vaimolla, kun oli tiukempi puristus, niin vaimo joutui välillä olemaan niin todella vähällä. Et Tapani jopa suositteli semmoista 600 kaloripäivä dieettiin. Vaimo ei siihen kyllä ikinä mennyt. Semmoista 1000kin veti pitkän aikaa. Mitä silloin voi syödä, jos syöt 1000 kaloria päivässä? Tai salaattia ehkä. Ei paljon muuta. Se oli hyvin pitkälle sellaista niin ryhmäpsykologiaa, että luotiin sellainen ryhmäpaine. Totta kai kaikki käyvät niin kuin yhtä jalkaa, ja jos jäi jälkeen, niin oli sellainen rassukka ja semmoinen, että eihän kukaan halua olla häviäjä. Ja kuitenkin kun koko elämä pyöri siinä ja vaimon ja lastenkin elämä alkoi yhä enemmän olemaan siinä, että se oli kaikki. Ei sitä niin kuin uskaltanut ajatella mitään muuta. 10 vuotta sitten Lahkon johtaja perusti yrityksen nimeltä Kustannusosakeyhtiö Koivuniemi. MOT:n haastateltavista 2 on työskennellyt yrityksessä. Olin siellä useamman vuotta, 5 vuotta ja se oli mielenkiintoinen työpaikka, hyvin kahtia jakautunut. Työkaverit oli todella hyviä ja siellä oli vahva yhteen hiileen puhaltamisen meininki. Itse tosiaan valmistuin 2004 diplomi-insinööriksi ja tein myös diplomityön tälle Koivuniemen firmalle. Ja tehtiin aluksi kotisivuja ja sitten se pikkuhiljaa laajeni kaikenlaiseen viestintään ja mediaan ja sitten oli myös IT-puolta mukana ja radio-ohjelmia jossakin vaiheessa. Konsultointeja tuli vielä myöhemmin sitä mukaan. Eli hyvin tämmöinen kattava tavallaan, niin kuin, puhuttiin niin kuin viestintätalosta ja se oli semmoinen niin kuin yleistermi tavallaan koko firmalle. Kustannusosakeyhtiö Koivuniemi kertoo avoimesti toimivansa kristillisten periaatteiden mukaisesti. Kaupparekisterissä kustannusosakeyhtiö on luokiteltu mainostoimistoksi, mutta sillä on lupa myös yksityisen lääkäritoiminnan harjoittamiseen. Yrityksen konsultointi, IT- ja viestintäpuolen asiakkaina on tunnettuja yrityksiä ja julkista hallintoa, valtion laitoksia, ministeriöitä, kuntia ja muita julkisyhteisöjä. Kustannusosakeyhtiö Koivuniemi välittää muun muassa oppilaitoksilta Kelalle kulkevia ilmoituksia, Tullille ajoneuvotietoja ja verottajalle yritysten arvonlisäverotietoja. Erityisesti valtion erityisrahoitusyhtiö Finnveralle Koivuniemi on tärkeä kumppani. Finnveralta saatujen tietojen mukaan se maksaa palveluista Koivuniemelle 100 000 euroja vuosittain. Yritys on kasvanut vauhdilla ja se on koko ajan ollut poikkeuksellisen kannattava.
Kaupparekisterin mukaan yritykselle on kertynyt rahaa 10 vuodessa 5 miljoonaa euroa. No se perustuu siihen, että ihmiset haluaa olla tekemässä töitä firmassa, joka uskoo, että sillä on jonkinlainen niin kuin hengellinen näky ja haluaa sen takia tehdä sen 200-300 tuntia kuukaudessa ja eivätkä niin kuin ota vastaan mitään niin kuin ehkä normaalin työpaikkaan liittyvää korvauskäytäntöä, vaikka lomarahoja. Mitään ylityökorvauksia ei ollut, niistä ei edes keskusteltu. Kuukausipalkalla teki kaikki ja kuukausipalkkahan oli hyvin pieni, 2000 euroa kuukaudessa. Parin vuoden takaiset verotustiedot ja yrityksen tilinpäätös vahvistavat entisten työntekijöiden kertoman. Olisimme halunneet kysyä, mikä on yhtiön palkkapolitiikka nykyään. Kustannusosakeyhtiön johto ei kuitenkaan suostunut vastaamaan MOT:n kysymyksiin missään muodossa. No, työaika oli silleen, se oli etätyötä hyvin kuin pääasiassa. Periaatteessa oli olemassa niin kuin toimisto, mutta se oli tämmöisen rivitaloyhtiön niin kuin kerhohuone. Eli käytännössä se niin kuin painottui kyllä kaikilla, niin kuin, tai suurella osalla niin kuin siis kyllä kotiin tehtävään työhön. Ja siihen niin kuin monessa opetuksessa myös painotettiin, että nyt on aika tehdä työtä. Että me ollaan siinä iässä, että nyt tehdään se paras tulos. Ja käytännössä itsekin oli perustanut meidän kerrostalohuoneiston vaatekomeroon niin pienen oman toimiston. Ja siellä sitten käytännössä olin niin kuin aamusta iltaan. Ja oli myös tilanne, että piti saada joku projekti valmis, niin piti olla myös niin kuin yötä myöten öitä valvoa. Kuukausittain piti lähettää nämä tuntikirjanpitoaineisto kryptattuna sähköpostilla sitten firman johtoportaaseen. Ja jos näytti siltä, että vaikka jonkun johtajan alaisella oli hieman vähemmän tunteja kuin edellisessä kuussa tai vähemmän tunteja kuin muilla, niin saatettiin soittaa sitten tälle esimiehelle kysyä, että mistä on kyse, että minkä takia tämä alainen on tehnyt vaikkapa nyt vain 170 tuntia, että onko hänellä motivaatio-ongelma, onko hänellä kenties jotain muita sivubisneksiä, että miksi ei tuntimäärät täyty. Oletko ollut kuulemassa tai todistamassa? Kyllä. Selvyyden vuoksi normaali työaika on noin 160 tuntia kuukaudessa. Lahkosta lähdettyään Antti liittyi ammattiliittoon ja teki vaatimuksen tekemiensä ylitöiden korvaamisesta. Toimitusjohtajan vastineessa todettiin, ettei työaikalain säädös enimmäistyöajasta sido etätyössä ja että firmassa on sitä paitsi ollut koko ajan voimassa ylityökielto. Ongelmana oli se, että vaikka virallisesti oli annettu ohje, että ylityötä ei saa tehdä eikä ylityötä saa teettää, niin saman aikaan kuitenkin velvoitettiin tekemään yli 200 tuntia. Suositeltiin, että 300 tuntia kuukaudessa olisi semmoinen hyvä, ja sanottiin, että ne, jotka tekee 300 tuntia kuukaudessa, ne ovat niitä onnellisimpia. Kohtuullisen hyvä kysymys on tietysti, miksi ihmiset suostuivat tällaiseen pienellä palkalla. Diplomi-insinööri olisi helposti saanut töitä Lahkon ulkopuolella melkein kaksinkertaisella palkalla. Se kova halu ja näky tavallaan ja usko siihen, että tällä rahalla tehdään jotain suurta hengellistä tuotetta. Ja se niin kuin antoi sen drivin siihen, että ihmiset haluaa nähdä vaivaa ja niin kuin luovuttavan kaikesta muusta elämästä sen takia, että he tekevät työtä. Joo, eli siihen niin liittyi siis tämmöinen kahtiajakoisuus, eli oli tämä niin kuin, business-puoli tai sitten oli tämä niin kuin hengellinen puoli, mikä niin kuin alkuvaiheessa oli niin kuin enemmän esillä. Toiveena siis oli saada tämmöisiä tiukkoja, oikeaoppisia tuotteita niin kuin myyntiin, eli saada rahaa tältä bisnespuolelta, jotta voidaan kustantaa laadukkaita hengellisiä tuotteita. Jo vuonna 2005 Koivuniemi vakuutti väelleen, että välineitä ja kanavia hengellisen työn käynnistämiseen kyllä saadaan. Et me ollaan siinä junassa nyt. Ja nyt täytyy koko ajan siis, niin kuin mä teen kaikki voimien työtä sen eteen, että niin kuin aukeaa ne ovet sinne, tulee ne resurssit. Se on yksi osa tätä juttua. Se raha sinänsä ei ole se juttu, mutta se väline, sen täytyy tulla. Se on kysymys, mitä hänellä rahoilla mennään tehdä, että miksi ne painaa sitä nappia ja anna niiden kaikkien tuotteiden tulla, jos semmoisia kuitenkin on olemassa, että minkä takia hän sitä pidättelee. Esitimme Koivuniemelle myös kysymyksen, milloin firman voittoja aletaan käyttää hengelliseen työhön, kuten työntekijöille on luvattu, mutta tähänkään emme tässä saa vastausta. Tosiasiaksi jää, että viime vuoden lopulla Lahkon jäsenten Jumalan valtakunnan hyväksi tekemä työ oli tuottanut kustannusosakeyhtiö Koivuniemelle 5 miljoonaa euroa. Rahoilla ei juuri ole tehty Lahkon ulkopuolelle näkyvää hengellistä työtä.
Yhtiöjärjestyksen mukaan varojen käytöstä päättää hallitus, joka on yhtä kuin Koivuniemen perhe. Lahkon tulevaisuutta on vaikea ennustaa. Tietoa sisältä ei saa kuin lähtiöiden kautta. Toisaalta organisaatio on viime vuosina rapautunut, tärkeitäkin työntekijöitä on lähtenyt firmasta ja Lahkosta. Toisaalta Lahkossa kasvaa uusi voimavara. Mukana on vielä hiukan alle 100 lasta, jotka kasvatetaan ja koulutetaan tiukasti yhteisön sisälle. Jos ajatteli laittaa lapsensa niin kuin julkiseen kouluun, niin se katsottiin niskuroinniksi ja eroilmoitukseksi. Siinä on selkeät niin kuin vahvuudet ja vanhemmat satsaa siellä todella paljon työtä. Monet äidit tekee sitä niin kuin työkseen ja siellä on korkeasti koulutettuja ihmisiä opettamassa ja sille, että niillä erikoistumisauleilla on saavuttanut hyviä tuloksia. Ja, että siellä on sellaiset tietyt linjaukset, että esimerkiksi että kaikille tulee pitkä matematiikka ja niin edelleen. Että kyllä se on tehokkaasti järjestetty kuvio. Niin. Suomessa on oppivelvollisuus, mutta ei koulupakkoa. Vanhemmat voivat halutessaan opettaa lapsensa kotona. Ilmoitus kunnan opetusviranomaisille riittää. Espoossa kotikoululaisia on 20, Kirkkonummella, jossa Lahkon lapsia myös asuu, ei haluta kertoa lasten määrää. Kotikoululaisten oppimistulokset ovat kuitenkin kuulemma olleet hyviä, kun niitä on kerran vuodessa koulussa mitattu. Näistä pyritään kovasti leipomaan tällaista uutta sukupolvea ja meilläkin puhuttiin sitä, että lapset on ne, jotka kantaa sen niin kuin isomman hedelmän ja me niin kuin rakennetaan sitä perustusta. Lapset elää hyvin eristäytyneenä tai eristettyinä muusta yhteiskunnasta. Kun lapsi ihan syntymästään asti tottuu semmoiseen totuuskäsitykseen, että vaikkapa nämä tämmöiset painoindeksiasiat ovat hyvä juttu, pitää olla hoikka ja lapsille jopa opetetaan, että Jeesus tykkää laihoista tytöistä ja pojista. Mä näen, että se vääristää sitä niin kuin terveyden käsitettä. Olisimme halunneet kysyä Lahkon johtajalta myös perusteita sille, miksi lapset pitää kouluttaa kotona, mutta tähänkään emme saaneet vastausta. Läski lähtee seurakunnasta tavalla tai toisella. Näin uhkasi Lahkon johtaja opetuksessaan jo kesällä 2 vuotta sitten. Pekka oli alkanut kuntoilla, lihasmassa oli lisääntynyt ja määrätyn painoindeksin saavuttaminen alkoi näyttää yhä mahdottomammalta. Mä pääsin sitten semmoiseen niin kuin erään johtavan miehen, oliko se sitten jonkinnäköistä sielunhoitoa, joka tapahtui Skypessä. Ja alkoi näillä sanoilla, että sinä olet sika, mutta ei siitäkään tullut sit mitään. En mä taipunut siinä, niin mä pääsin sitten semmoiseen erityisseurantaryhmään. Erityisseurannassa paino piti raportoida muita useammin. Jos Pekka ei vajaassa kuukaudessa laihtuisi 300 grammaa viikossa, tarkoittaisi se samalla eroilmoitusta. Kriittiset grammat eivät lähteneet ja melkein tasan vuosi sitten Pekka, Pekan vaimo ja lapset joutuivat eroamaan yhteisöstä.